Mora! Kuva pelikaverit! Emot vielä. Nyt mä otan puolet Maxin tapoista. 2, 3, 4 montus. Okei, mun hävis. Jep, missä se maas kakkosen? Anna kai sulla ylös. Puolen väli HP1. Ja selkään Osuttu. No sai pihti, Minut ei moro. rekkas. Aika viileä taku. Tuliko sieltä midistä äijää vai? Joo, mua tuli selkäästään sieltä. Pitäis vaan aina laskea, mut ei jaksa. We will defeat the mercenaries. Ja normipistol. We will drive them from our lands. On perunut. Ei smokettanut B-talo. Hei. Heitä vaan. Throwing a flashback. Auto tyhjä. Oikein. Tolppa. Kolpa kolme. Pois. Jää selkä. Mä jään selkä. Ovi! Ikkunassa kans. Ovel toinen. Ovet tuli ulos kai. Ovi puske. Ovi pois. Ikkuna 2. Mun mielestä molemmat on siinä. Mutka on ainakin tyhjä. Ovi. Ikkuna. Ikkunas vika. Hyvä. Kato, räkit samat kuin tokas matsissa. Ja passiivinen hidas. Mikä voittaa? Koko! Vittu mä häpeen teitä. Mulla ei oo valoa sitten. Let's go! Se oli sopimus. Pako. Okei. No valo. Turha jätkä. Grenade! Puskeeks meni? Vai onko se extra juoksu? Mä juoksentelen, mulla on tää pommi, ne käytään. Saitilla oli jossain yksi, mä en tiedä mihin se meni. Linkki 1 pistol. Autoikkuna. Smoke! Ikkuna 1. Ei selvästi. Linkki on heikko. I'm throwing a grenade. Pusken pitti. Smoketaan mutka. Linkki kuoli. Atuu CT kautta. Eiku. Meillä on ainakin yksi. Pitti on tyhjä läheltä. Mennäänkö me avaan B? Ei näe ketään on. Mä smokeen CT basen. Yksi saattaa olla jossain, mä kuulin. Deki alla tai jossain voi olla. Ei oo deki alla. Se on Ottakaa B-stäkki. liippukoja ja se ninja spotti siitä alta. En niin. Ottaa Kalinin kanssa portalta. Ei, nyt näkeekin. Vieläkin siellä. Puski portaille. Se on pehmeä. Yksi CT base. CT base 1. Valotaan jungle. Jungla pois. Mä otan sen Galili. Mulla on AK ylhäällä. Mä heitin kaikki aseet vaan pois. Mä voin asettaa sen Kalille. Rukku mulla. Pako anna Kalille. Extribena Tää hidasta. Mikä? Let's go, my brothers. Tää nyt alkoi ulissa heti. I'm throwing a flashback. Niillä ei trauma ja winterassuista. Ikkuna ja... Pitti ei. Mä otan pommin. Mutka puskee. Osuttu. Siellä on Dessu se. Grenade! Mä oon Tetriksellä. Heti ikkunasta Mä Prisma. voin savuttaa CD kun mä tuun tästä. B on tyhjä. Ei oo. Smoke! Savuti ikkuna. Oho! Meillä on yksi. Ketään alla. B Prisma. Saiten ninja! Jäi. Häntiin lähti. Mika oli B. Mutta jäi. Mikalla on AK. Missä se oli viimeksi? B. Juoksi Prismaan päin, mut siitä on aika.
Otanko me saa AK pois? Mä oon CT basessa. Mitä siellä AK vai? Joo. Joo. Jääkää yksi saitilla. Prisma on tässä. Mä hiivin perunasta ylöspäin. Prisma on tyhjä. Oh my. Oh shit! Täällä on tyhjä. Mut saa Kalille jos joku haluaa. Mä Aspessu lurkin. Oi, Me no koko tässä. ajan. Tässä on. Mä menen B-taloon, mä menen Ei, Joo, B-taloon. mä käyn valottaa sen. Mitä? Eteenpäin pommi. Eiku sinne toiseen suuntaan. Saat Mä valotan midi. lyöntilangeella. Mietti sit vähän. Joo. Smoketti piti. Avikka ikkuna. Ampuko meni valoihin. Saavuttelua. I'm throwing a flashbang. Muistaa hakea pommisia ekstra. Joo. Yksi hyppi jossain tossa lähellä. Throwing a grenade. Mä äsken pommi ainakin, mutta... Ai jaa, no se voi Jää siinä. mekä siero. Mä en mestoida tässä. Smoke. Flashbang. Valmis. Merkkis. Mä oon heti ku keimo. Se sanoi. Valmis, valmis. Valmis. Heittäkö? Smoke. I'm throwing smoke. Valotan yli. Flashbang. Throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade. Teki alla, jäi. Flashbang. Hyvä. Eteenpäin se valo. Tänkkäri tyhjä. Ninja tyhjä. I'm throwing flashbang. Meillä yksi. Mä menen kattoo siellä. Lippukoju! Yksi oli linkissä. Aika lippukoju. Meni se eteenpäin se portaali. Ei tuu selkä. Ei tuu selkä. Mä katon linkki portata AT. Onks sä palat? Portailla Apus. kohdalla. Jäteepä se pois. Hyvä jätkä. Se... Ei oo portailla ainakaan. Midis varmaan toi. Ei oo meidän baseissa ainakaan vielä. Täällä on yksi M4, niitten baseissa ne on ostanut väärin. Bomb has been It is going to explode. Tää ihan hidas vaan. Yksi pyssy. Se oli viss... Oliko se B-jäbä, jolla se pyssy oli? Vittu meni tripeillä piti heittää. Tää tohon meni. Tähän No. on kulmalla. Throwing a Mä flashbang. valotan Zebraa meidän piikko. Flashbang. Ei oo ikkuna. Nyt on ikkuna osuttu. Pitti puskee. Mutka puskee. Mutka. Smoke. I'm throwing a flashbang. Mutka jää. Hyvä. Yksi oli linkissä oli. I'm throwing a grenade. Ikkuna, ei ku linkkiä. Otan pommi. Mennään monta saalta. Flashbang. Siellä on yksi äijä vastaselle, ei se kuollut nyt. Pako hoitaa sen. Mä oon low HP. Se on vieläkin pitis No jos. ei vittu mennä Mä pelaan. pistin deki alussa. Dekkiä. Ei se Missä mikä ei? Vittu. Osas saatana koolauttaa aina. Ei kei mun kanssa romanttisella piknikillä täällä. Heti juoksenneltiin tuolla käsi kädessä. Taas Aspessu lurkin. Meneekö sä midi vai? Mä teen sen feikin B:lle tällä kertaa. Mä käyn valottaa sitä. Let us go. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Timolla on tänne. Pittiin siis. Sautti täällä. Ei kuulunut midis mitään puskua ainakin. Nadia tuli tuomaan. Ihan salettiin kattoo bossille pittiin, kun ei oo smokettanut vielä. No hierokas. Mä feikin. Hei, kun sä oot valmis, mä oon valmis. Joo, mä mestoin. Feikkaa tuolla. Valmis. No niin, mä oon valmis. Saattaa hakemus. Mut heittäkää. Mä heit. Valota yli. Mulla lähti vasta. Saattaa olla tekin päällä varokaa. 2 B:llä vielä. Portailla yksi ainakin. Linkki. Ei linkki ku lippukoju. Deki altti hyvin. Jukka saa. CT, lippukoju. Linkki Ja portaan. portaa. CT homo on huono. Sit näki alta. Otetaan B-saunilla 2 avikkaa. Ei tee niillä yhtään mitään. Ne pelas äsken sitten mutka tolpalta ja sitten vissiin siitä lätiltä B:llä. Ja se on No B-terassa. se oli B-savu vai? läpillä ja tykkää Mä menen vähän pitää ääntä tonne alle.
Ai plätillä just. Mä jään tähän valottaa midin. Tuun kohtasin. Flashbang. Savutti B:tä. Ikkuna se oli ohi. Mikki se toimi. Mä oon valmis. Valmis kans. Heittäkö? Smoke. Mapalomies. I'm throwing a flashbang. I'm throwing. Mutka puski lähemmä. Mutka tolppa. Käy! Sähköö! Mutka plant. Alta jäi yks. Ovelle meni yksi. Ovi smoke. I'm throwing smoke. Ei muisti ihan vitun kauan. Joo, mä oon tulos. Mutkas. Mutka plant. Prisma yksi ainakin. Molotti ittensä. Tule. Selkä on tyhjä. Kai nää Prisma säästää. pakittanut. Get ready. It is going to explode. Säästikö ne 2 avikkaa vissiin? Varmaankin. Merkki se ostaa avikka mulle. Otan midi asti. Mä tehnyt valon tonne alle. We must move. Onks nää pureen miksi vai miksi ne keskustelee keskenään chattiin? Näin laapeeloille. Smoke. Smoketti piti. Varokaa se prefiree varmaan tuon savun jälkeen. No, Tää on paska savu. Flashbang. I'm Varokaa throwing sitä a jungle flashbang. piikkiä. Junglessa kuuluu. Grenade. Teki al. Koetat pois. Pois vaan sit. Teki al heikko. Hyvä. Prismassa kattoo bossili jungle. I am planting. Mene CT baseen bossi. Flashbang. Valotan se eteen. Siillä oli Teki ovikka. boss jo. Midissä on yksi. I'm throwing a grenade. Linkkiä boss. Toinen Toinen linkki. Linkki. Teetääpä se heikko. Portailla. Portaille tulee nyt. Hakee se. Etapää. Okei, mun heitä avikka ostaa itsellesi. Ei mulla tosiaan mitään smokea jäljellä tossa. Mikä taku? On, niille jotka tulee linkistä. Mikä? B-splitti. So that we may be free. Meillä levisi jengi vaan sinne. Smoke. Valotan linkki. Paketti pitkällä B-talo. Antti B-talo. Kevu tyhjä. Woppi flash. Flashbang. Tolppa tyhjä. Saitin takana sähkön lähellä. Saitti, keskellä saitti auki. Jäi. I am planting the bomb. Ovi smoke. Grenade. Ai vittu se paska. Ovi smoke. Älä piikkaa sua. I'm throwing a flashbang. Niitten Mikä pitää olla plantti se pommi. on? Perus. Default. Molemmat prisma. Sähkö. Foresti Toskiksen kohdalla. Hyvä. Jee. Sähkö. Taisi olla. Hyvä. Vitu hyvä. Boss. Mä otan avikka. Meillä on 2 bossia. Meillä on 2 bossia, pakota. Mä... Ai on. Saatiinko me pois? Mako heitä avikka. Tribe, haluatko vaihtaa ton? Ei, mä otan sen silloin, mä otan sen silloin. Et saa tätä. Samo. Mä lurkkaan silloin. Flashbang. Smoke. Throwing a flashbang. Ei paljon mestoa. Joo, bossi tuli hakee perunasta. Valmis. Tessu. Valmis. Valmis. Heittää. Smoke. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
flashbang. Lippokoju, en näe mitään. I'm throwing a grenade. Grenade. Teki on tyhjä. Nopea pläntti, kun savut kestää vielä. Teki päällä. Niin, sai avikan atalon. Heikko talo, palotti. Piikko. Hyvä. Porta jossain. Viimeksi tarkistin sen kulman, nyt kun sitä ei kattonut, niin siinähän se oli. Ne Tetris-jäbät ei mukaan nähnyt sitä. Eikö yksi siitä teistä tullut siihen Tetriksen kulmaan kattaa sen tekin päälle? En mä ainakaan nähnyt se. Mä katoin suoraan sinne partsialle. Mä menen taas tonne aalle. Pitäisikö heittää pelkästään 2 mokea ja sit oottaa vähän aikaa ja sit vasta mennä kovaa sen? Throwing a flashbang. Kovaa vai hitaas? Valmis. Valmis? Muut kadat tuli takaisinpäin. Ei, I'm throwing heittäkää. smoke. I'm throwing a flashbang. Mä palon. Throwing a flashbang. I'm throwing a flashbang. Tekiltä kuoli. Molotovit. Rusplantti. Aalla oli vielä 2 äsken. Tuu. Niillä on 2 bossia, Älkää haastako. 2 bossia. Otan 2 oveeta. Prismalla oli yksi jossain. Ei ollut kuin toinen. Niin se mutka syks. Autolla! No auto. Prisma tuli kans. Perusplantti. Saitilla bossi. Ja auto pois. Perusplantti. Vittu! Amput siitä Ei se läpi. kerke. No, hyvä. Minä tykkään noista bosseista ainakin. Family Asplit. Mulla kestää mun savut, mulla on paski spawni midi astelit jotakin. Let's go. Ei meillä nyt niin kiire. Laitte piikkaa sit midistä niin kun se voi lentänyt. Onks sul bossi? Ei. Heitän. I'm throwing smoke. Smoketti piti. I'm throwing a flashbang. Valotaan yhden yli. Throwing a flashbang. Toi on lähellä jossain tossa. Bossi, niillä on vielä säästö. Ikkunabossi. Throwing a grenade. Flashbang. Koitti teaserilla mun. Ne on varmaan jungle-bossi sitten. Jep. Oliks toiset? Smoke. Mä smokeen jungle. Jungle boss. Smokesin se. I am planting the bomb. Flashbang. Bossi pois. Mulla on bossi. Pinkki. Throwing a flashbang. Tää vittua. Teetä tyhjä. Vitun kei. Mutka. Siinä on bossi pako sun takana. Mä otan. Se oli just siipinyt ristiin tossa avuissa. Otan vaikka Besplit. No kyllä varmaan ekoita varovasti. They shall regret this day. Mä otan ton pommin sitten matkalla. Palota sinne kans sinne aalle, ettei ne puske sua sieltä. Pamasi kuuluu. I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Perunasta pois yksi. Valota linkki. Valota. En valota. Haki B-talo jo. Perut. Tulee nyt. Pako sä saat sen. Ota nopea. Vitu hyvä. Tolppa tyhjä. No, Ikkuna savu. Ovelle tuli. Throwing fire. Smoke. Heitä pommi niille ja mene suojaa. Kiitos. Taititilla! Sait tien. Prismas kuuluu. Prisma vika. Grenade. Hyvä. Noin kipeetä. Speksiä kato suojaamista. Kaikki vaan paittaa toisia. Se hyppäsi ikkunasavujen läpi. Aika Ei kukaan game kattonut päästi sitä. taas. Ei vittu Mini mikään. Asplit. Kato sitä vihuelakasta ovea. We will defeat the mercenaries. Mikä oli taku? Mini Asplit. Midi A-splitti. Jätkäs Ei. kuulokkeet. Smoke. Linkki ala. Saattaa hakea mulle pusket tää mini. Smokettanut oo. Midi on tyhjä.
Mutkas tuli valo vai? Oliko se ikkuna? Taitaa taisi kimmottaa tuolta. Aha, se tuli noin. Ikkunahuoneessa yksi. Kiitti tästä. Helvetin heikko liekki. Smoke jungle. Vieläkin. Meni saitille. Tuo äkkiä niin. Jäi. Ampuja se. Mutkassa kaksi mutka. Kaksi mutka vieläkin. Vielä yksi midi. Hyppäskö alas? Hyppäs mun mielestä alas. Mä menen temppelin piiloon. Linkki joo, sillä on... Mä valotan sulle. Se voi tulla selkään. CT. Ei. CT-linkki. Portal. Saitti. Portal toinen. Saitti kuolla. Mikä portaan en haasta. Pelaa. On heikko. Hyvä. Okei. Mä voin heti. Aspes. Liikaa rundi. Mikä oli Asper? Ja Aspes ulurukilla. Let's go. Mä menen siihen midiin tällä kertaa sen sovun kautta. Okei. Sä heität sen kättisavun siihen ja menet. Joo. Jes. Smoke. Throwing a flashback. Valmis. Okei, piti. Ei, En okei. tiedä. Haki midiistä. Jaroga. Puskeeks? Valtti taas Saattaa piti. puskea yksi. Hyvä. Äki muut. No Jaroga. Mä oon valmis. Mä Valmis. tykkää tästä. Heittäkää vaan, heittäkää vaan. I'm throwing smoke. Mun kesti vähän aikaa. Savutetaan No alas. piti ampua. Sori. Joo. Mä sarketan saitille suoraan. Mä otan tekijälle. Se teki alt tyhjä. Ja toi dekin päällä oleva savu oli. Niitten. Linja! Niin ja pois. Mulla on se Okei, eri. molotov. Sandwich! Sänkkäri kuoli. Onks joku siellä suolla? Mä oon Portailla, selkä. linkki portailla. No pelkkä Dessu. Ja mutkas tulee, linkki tulee molemmat. Portailla linkki nyt. Valotan sinne. Älä haasta terve. Mä oon sänkkäri, mä oon vitu heikko. Valota saitille. Sänkkäri on Toinen valo. hyvä. They will. These fellas are gonna regret waking up this Täällä morning. se lattialta tyyppi. Lattialla on kiva. Pitti näkö yksi. Alle savuja. Nopee. Tuli kaksi. Temppeli! Hyppäs saitille. Sänkkäri Pommi tippuu. Perään midity. Kaksi täällä. Kolme täällä. Kaikki. Meni Kolme. Flashbang. Vitun nätti. Linkki, puske savuista, puske savuista. Jury out. Se on sänkkärissä Tää jossain. lähtee. Eiku peruspläntiläinen. Merkkis veti kyllä putkeen siitä kaksi ja mä vitun nätistä. Jep. Easy. Mä otan fammu. Mä en uskalla pelaa sitä vitun Niin. aseesta. Nää Forcee kuitenkin kypärät, niin ihan turha pelailla jos SMG. Mitä? MP9 midi. Sieltä tulee tekkikypärät ja B:lle täysin. Ihan sama tuleeko tehti. Tuo pesari. Nyt voi tulla. Smoke. Savu kätti. B-talo jota. Menit, se on käti alla. B-talo. Saattaa tulla kättiä muuten. Throwing a grenade. Tingasin B-talo. Ei vielä. Pommi siellä. Midissä on vielä se yksi vai? Pommimies on siellä. Kätti! Pommimies pläntele. Kätti Mikä kuolee. pommi? Kätti ei. B. Ai mun pesari sieltä nurkasta, mä pelaan sillä. Kyllä Siis oikealla puolella heti. Merkkis oikein. Niin. Mulla on fammu, jos joku haluu. Haluut se merkkis fammu? Haluatko Zebra fammu? Ei. Ei kelpaa. Pelaat siinä. Pidä tunkkis saatan. Helkkari. Landekin Se merkkis on Asmer. Merkkis Ei lähtee. mä oon matseissakin, mä oon Asmer. Throwing smoke. Pelaa Ei, Timasta. Malorka. Flashbang. Laying down smoke. Hyvä vaan. Okei. Käännä. Kitti. Onks siellä pommi? Heitti B-talo kamaa. Meille tulee. Throwing a grenade. Pommi. Näkyy. Pommi on siinä. On se vika siellä.
Joo. 4 Merkis please. Appu ne liekit mun ja varpaisiin. Mä piikkaan Aatalla. Joo. Ei sun tarvit pelaa sieltä. Tupla näitä pitti. Niillä on mennyt Motiner 9 vaan nyt täysin. Haluatko sä olla noin paljon olla toppi? Oo, toppi. No niin, eikö sä sen liekität mut vittuun räkeistä? Throwing smoke. Oletko Midin perä kuuluu. Throwing fire. Voit sä valottaa mut pittiin? Valota nyt. Mä tuun pois Aatalla. Pitti tyhjä, Niin, midissä on vitusti. Kätti, kepun edes sit sähkö. Kepu meni. Ja siis Yksi liike. midissä. Yksi on heikko. Kalkaa se kepu. Tää mua ammu. Kepus 2, sit kätti 1. 2, 3. Ei! 2 vielä kätti. Meneekö se B:lle? Joo, Mene. Yksi jää kepu. Throwing flashbang. Tolpalla. No, Zebra. Onko se saitella? joo. Hyvä. Idiootti. Selkeä. Ikkunahuoneessa. Mä smokeen sen prisma. No. Zebra, kato mutkaa. Come on, Hyvä. you trust. Aye, we give them a tannin.